Hei nyt, hämmentävä juttu. Mä oon nukkunut viime yön 3 tuntia, tehnyt tässä semitehokkaa työpäivä. Mä oon törkeä väsynyt, mua oikeastaan jaksas lähteä liikuttamaan itteeni. Jalko ja lihakset on tosi väsyt eilisen jumppailun jäljiltä. Mutta mä oon tullut 2 kilsaa jäiselle joelle ja mä oon äärettömän tyytyväinen, että mä tulin. Kiva kun täällä katsellaan vähän, jos päästäis tuon luontotornille, mikä löytyy tuolta joen varresta, kun mennään vähän tonne päin. Alkuperäinen suunnitelma tälle päivälle oli, että mä olisin mennyt Yyteriin merenrannalle juoksentelemaan, katsoa jäistä merta. Mun nyt kun toi yöunet jäi vähän mega vähin niin sanotusti, niin turhaan mä siinä lähde. Mitä kun voitais kotonakin rimpuilla joenrantaa ja katsoa jäistä jokea, joka on toki nyt siis noiden puitten takana tossa, että mä en näe sitä, mut mä tiedän, että se on siinä, niin se riittää mulle. Auto. Kui täällä on näin kova trafiikki tähän aikaan päivästä. On myös ihan huippusiistiä päästä ulkoilemaan valosaa aikaa. Niin kuin sillä lailla, että ei ole pilviä ja on niin kuin aurinkokin vielä esillä. En muista koska viimeksi olisi ollut tällainen ulkona niin kuin liikkumassa. Vaikka se väsyttää ihan törkeästi. Oikein niin kuin sillä lailla, että piti taistella niin kuin nukahtamista vastaan. Piristyy tässä 8 pakkasessa ja 8 asteen pakkasessa. Ai että. Onpas hyvä, että mä niinku pakotin itteeni lähtemään. Eikä nyt käynyt edes sillä lailla, kun kollega Itkoselle, jolla ekat, mitä sulla meni, 9 kilsaa oli ihan kamalaa ja 10 kilsaa oli kiva, niin mulla oli yllättävän kiva jo joka puolen kilsan jälkeen. Miten mä näköjään pystyn samaan aikaan puhuu ja pitää kättä ylhäällä ja juoksemaan. Mennään tuonne lintutornille ja katsellaan sieltä uudemman kerran lisää fiiliksiä. Reilu 4 kilsaa kotoa tänne Toukarin lintutornille. Mikä on sinänsä jännä myös sekin, kun miettii sitä, että mua vähän mietitytti, että jaksaanko mä juosta edes 2 kilsaa ja nyt mä tuun 4 kilsaa suun taas. Vointi on ihan hyvä, mutta pitäisi vielä palata takaisinpäin toinen 4 kilsaa. Eiköhän se tästä. Juokseminen on jäänyt nyt vähän vähemmällä, kun mä oon ollut CrossFitin peruskurssilla ja innostunut siitä itse asiassa yllättävän paljon, niin saa nähdä, saadaanko siitä uusi harrastus mulle tähän juoksun kylkeen ja sitten kiva, kun siellä saa voimaa ja sitten on myös sitä huomattavaa aerobista harrastamista myös. Siitä tulee hyvä fiilis. Hyvä fiilis, kun saa painoa liikkeelle ja sitten myös niinku sykkeä korkealle ja ei tarvi itse miettiä, että mitä siellä tekee, kun joku muu kertoo sulle, että mitä te, okei nyt teet tota ja nyt teet tota. Mutta ehkä me jutellaan tästä harrastuksesta sitten myös jossakin myöhemmällä videolla, kun mä olisin esimerkiksi joka kerran kuvannut siellä jotakin. Mulla on lupa, mutta mä en ole vielä kehdannut, koska siellä on ihmisiä, muitakin ihmisiä. Ja muista ihmisistä puheella, tänne varmaan pian tulee joku. Ai vitsi, ihan mielettömän kaunis keli.
aamulla vähän näytti siitä, että olisi pilveä ollut taivas piukas, mutta nyt ei niinku... No tuolla jossakin meren päällä näkyy eikä meri ei edes ole tuolla kuin tuolla itä. Kun meri on tuolla. Epämeren suunnassa näkyy pilviä. Tää on ihan mahdottoman kaunis ilma. Ai taivas, mä oon niin tyytyväinen, että mä lähdin. Mutta on hauska. Sanoin edellisellä sillä 83 KK-videolla, että nukun hyvin ja se siis pitää paikkaansakin. Nyt tuli tämmönen, pitää aina näitä heikkojakin öitä. En tiedä mikä oli. Nukahdin 12, heräsin 3 ja luin siinä sitten herätyskello soittoa asti kirjaa. Oikein tiedä mikä tällä videolla sit saadaan tarkoitukseksi tai nimeksi. Ehkä tää oli vaan tämmönen, että hei, Juhokin käy joskus juoksemassa eikä vain juttele sieltä huoneestaansa. Mikä on kyllä asia, mitä mä teen niin suurimman osa aikaa. Mulla maksetaankin siis vielä yllättävän paljon, niin se on aika siistiä, mutta... Jotain kivaa tää piha. Ehkä mä juoksen sitten takaisin kotiin, kun hiki alkaa jäätymään, niin tulee vähän viileä. Pieni koira pysähtyi tuijottamaan. Mitä sä kaveri juokset täällä? Tää on kylmä. Ja niin tuima tuijotus siellä koiralla. Miksi mä hymyilen? Mä hymyilen taas ääneen. Huolestuttavaa. Huolestuttavaa. Mä hyökkään ihan just tuonne pimeeseen mettään. Ja tarkoittaa sitä, että valo loppuu ja GoPro ei halua kuvata mitään, niin tehdään loppuhöpöttelyt. NYT nyt, kuten jo varmaan moneen kertaan mainittua, hitsin siistiä, että lähdin. Se ei semmonen universaali totuus, että aina kun lähtee, niin piristyy. Mutta joskus se toimii. Joskus onnistuu siinä, että tämähän meni itse asiassa napiin, että mä lähdin. Ja nyt mun pimeä metsä alkaisi tosta. Niin mun tarvii mennä vähän johonkin muualle sitä ennen. Tarvii mennä ton alas sitten. Kuvataan tää. Oi saatana. Toi oli vaarallista. Autot saa ajaa tuolla keskenään. Mä puhun tässä joerannassa loppujuttelut. Piristi kyllä kummasti, kun päästään. Lähti ulos ja kulki aika hyvin. Siis jalat on tosiaan aika väsyneet eilisen voimailun jäljiltä, mutta tekee hyvää avaa niitä vaan ja jaksaa sitten taas huomenna seuraavalla tunnilla tehdä asioita, mitä ikinä sitten tehdäänkään. Ja ehkä nyt jännittää se, että kun lähti väsyneenä, sai tämmöisen energiapiikin, niin tipahtaako se alas kuiluja, kun mä pääsen tässä kotiin, niin onko mä ihan valmis koko loppupäivä, ja päivää on vielä jäljellä. Kuitenkin useampi tunti. Mut hitsi tyytyväinen, että mä lähdin. Hei, mä en muista, koska mä hetken aikaa kysynyt, että mitä sul kuuluu? Ei ole pitkän aikaa nähty ja vaihdettu kuulumisiin. Olis kiva kuulla, että mitä sun alkuvuosi on mennyt. Tammikuun saatiin hoidettua suht kunnialla jokainen läpitte. Voidaan olla siitä tyytyväisiä, vuodesta enää jäljellä 11-12 osaa. Juu, silloin se sanotaan. Ja kesä on ihan näin näppäimillä. Hei, kello on varmaan 4 ja täällä on valosaa. Aurinko ei edes niinku yrit vielä laskee, se on tosi korkealla. Puhutaan kuitenkin niinku 3 sentistä. Kun tästä joo, se on mikään mittayksikkö, mutta
Ai että, se on ihan just kevät. Ja sit kun on kevät, niin sitten on karhukierros ja pääsee juokseen pohjoisiin, pääsee juokseen mäkiin ja näkee ihmisiä, teitä kaikkia siellä. Ja muuten kun valoisa aika pidentyy ja koko valoisa aika et istu sisällä töissä, vaan näet sitä aamulla ja illallakin. Kyllä niin semmoinen, tulee semmoinen paljon pirteempi olo. Niin huomattavasti, vaikka me suomalaiset ollaan tämmöisiä niin nautitaan pimeydestä ja synkästä ja tummasta ja talvesta ja mitä kaikkea muutakaan black metallista, niin kyllä ihminen tarvii valoa. Se tarvii auringonvaloa, luonnonvaloa, myös semmoista niin ilovaloa. Me tarvitaan kaikki meidän elämää, me jaksetaan olla ja käydä ja kukkua ja toimia ja funkata ja olla yhteiskunnan jäseniä. Kukin sillä kapasiteetilla, mihin me pystytään. Mutta tää meinas lähtee johonkin ihme filosofointiin, terapointi ei ole sana, mutta nyt se on terapiointi, terapotointi, teraporaptori. Voiko joku piirtää mulle teraporaptori? En mä tiedä, mä vaan haluaisin lopettaa tätä puhumista nyt kun mä aloitin. Pitäisikö tehdä joku podcasti? Tomi, jos sä katot tätä, pitäisikö meidän vähän jatkaa meidän podcastia joskus, jos kansa haluaa kuulla? Mä katselin tilastoja. Kansa katselee ja kuuntelee niitä vielä. Vaikka se ei ole vuoteen tullut uut jakso. Any case, hei. Mulla tulee kylmä. Hiki alkaa jäätyä selkää. Se on varmaan semmonen niin terve merkki, että silloin pysyy terveenä, eikä ainakaan kipeäksi. Niin mä lähden mettä läpi kotiin. Se on 400 metriä, niin mä oon perillä. Mä en mitä idea mikä tää video on. Tässä ei ole niinku päät eikä häntää. Mutta ehkä jos tää on video, mitä sä oot nyt katsellut tähän asti, niin mä kiitän sua siitä. Jätti ihmeessä peukkuun, jos tykkäsit näistä ihmeellisistä hölinöistä. Joku voi piirtää mulle teraporaptori. Tilaa ihmeessä kanavaa, jos oot vielä tilannut kanavaa. Ja jät myös ehdotus, että mitäs me voitais keksiä 500 tilaaja spessuksi, koska 500 tilaajaa on karva päällä 20 tilaaja päässä, mikä on aika siisti homma. Tää mun hassutteluharrastukseni ihmeelliset jutut kiinnostaa kovin montaa. Mä oon siitäkin kovin kiitollinen. Mut kädet alkaa väsymään, pitää vaihtaa usein kummas pitää kameraa. Mulla tulee vieläkin kylmä. Sitten on monta minuuttia, kun mä sen viimeksi sanoin ekan kerran. Mä lähden kotiin. Tee sä jotakin, mikä saa sut iloiseksi. Tai jaksamaan. Keräämään energiaa. Mitä ikinä onkaan. Me nähdään ensi kerralla. Kiitos ja hei. Tossa on niinku jäinen mäki, missä mun pitäis päästä ylös. Pääsisinkö mä tosta, mistä mä tulin? Tää loppuun vois saada hyvä, jos et saa vielä painanut sitä tilanamiskaa siinä, niin sä voit painaa sitä samalla, kun odottelet, että kohduks mä tästä alaspäin. Ai taivas. Ja kato se video siitä vielä. Siinä on semmonen nappi, niin voit katsoa videonkin siitä sitten.